bon, sexually. Kaksi tähteä, niin kuin kaksi mansikkaakin aamuisin kesällä. Nyt on kumminkin yö ja on ihan rauhallista Englannin maaperällä. Nyt siirrymme kohti uutta pihaa ja asuntoa. Eräässä kodissa, jossa asuu muutama lapsiperheinen isä, äiti ja mahtava koira. Siirrytäänpäs katolle. Rauhallisen ilta. Mikäs se on? Kuka hitto tuo on? Ei se voi olla kukaan muu kuin itse legendaarinen panseksuaali kätyreineen. Viimein kun mä lausin tänne, etsitään mun esinaakaa, onko se siellä? Ei taida olla. Hei, minä taidan löytää. Täällä on hienoja asukkaita varmaan. Voivat varmaan sopia minun palvelijokseni. Mutta ei se ole vieläkään täällä. Mitä siellä on? Lopetettu peleily ja auta minua etsimään esinaakaa. Niin. Se ei ole niin iso. Se on vähän isompi kuin minun kärpäni, mutta ei niin iso. Se on vain 2 senttimetriä pitkä. Hei, mitä sen teet? Auta minua etsimään. Taisin ehkä... Nyt minä taidaan ehkä selvittää, että missä se on. Se on ehkä toisessa huoneessa. Voimme olla ehkä väärässä huoneessa. Mennään katsomaan muualta. Hei, onko se siellä? Hyvää työtä. Mikä se on? Minä saan sinut kiinni. Hava hakasut. Mä hakasut. Äläpäs pakene multa, homo. Tuu takasin sieltä. Hälitään. Nuori uros. Tuu anna mulle hali. Anteeksi totana, mutta mitä sä täällä teet? Nyt on myöhä. Nyt ei oo aikaa leikkiä. Sä siirtät sun kenkiä. Anna kun mä kokeilen kans. Mä näytän sulle vähän miten näitä korjaillaan kenkiä ja montaa muuta kivaa juttua ja kaikkea kivaa mitä vaan löytyy. Joo tosiaan, täältä löytyy vähän saksia ja muita kivoja. Ooh, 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 oo